Mitä kuule puuhaat? Siis, onko sä päättänyt nukkua kesken kaiken? Tuliko uni? Nukku mamman pikkan ottaa tirsat. Joo, väsyttää niin kauheesti. Onhan se jossain masu täynnä. Pitää vähän nukkua välillä. Oi. Se on niin mukava. Niin. Ihan unessa vauva. Se on mamman pikkaani. Niin. Tämmötti me nukutaan. Niin. Kyllä mamma saa olla tyytyväinen, kun on tommonen kulta. Olen mä ennemmin nähnyt, kun siili on ollut seljällään. Olen. Ja silloin mä luulin, että se oli vahinko. Niin. Ei. Se ottaa tirsat, se lepää. Niin. Niin. Vai mikä on pikkasen? Niin. On niin kiva. Niin. Tuo on mamman kulta. On. Tuo on mamman kulta. Niin. On se mamman kulta. Niin. Mami tykkää. Joo. Niin, kun nukuttaa niin kovin. Kyllä pikkasta nukuttaa. Joo. Kyllä sen kun aikansa syö. Sitten kun aikansa syö, niin tulee niin uni. Tulee niin uni. Tulee. Niin. Meillä on hyvät välit. Niin. Joo, meillä on niin hyvät välit. Niin. Tuliko kissakin ihmettelemään? Niin. Oi. Onko se tyttö vai poika? Kumpikohan sä oot muuten? Niin, kumpi se on? Hoho, kun väsyttää. Oliko hyvä ruoka? Oliko? Hoho. Anteeksi kamalasti, ottak valo silmiin? Oi. Niin. Kissu ihmettelee siinä. Siinä on kissu, se ihmettelee. Me ihmetellään molemmat. Niin. Kyllä me nyt ihmetellään. Niin. No. Niin. Mahtaisiko viititä herätä? Niin. Oliko se vahinko? Oliko se tippunut? Pitäisikö mamin auttaa? Hoho. Niin. Joo. Niin. Kuisin tommotkin kävi. Pitäisikö mamman auttaa? Vai oliko se tippunut tästä reunalta? Onko se tippunut tästä reunalta? Niin. Ei, kyllä ei kissakaan ymmärrä ollenkaan. Ei. Niin. Mitäs jos mamma tuupasi sun ympäri? Niin. Pitäisikö mamman vähän auttaa sun? Niin. Ettei tarvitse peljätä. Mene kuule turvaan. Tää on vähän väärä paikka nukkua. Täällä voi olla kuule kettuja ja sukia ja kaikkia. Noi. No niin. Heippa. Niin, tule. No niin. Joo.